Lopeta siihen! Eteenpäin! Puske eteenpäin! Sillä lailla! Kyllä! Siihen lopetat! Lauri, se jää siihen tämä matsi nyt! Se taputtaa ihan justiin! Ei voi mitään painaa sitä. Ei ole mitään hätää, ei ole muuten tulossa. Se on nyt yli hengi. Älä päästä luokapäätä siihen, onko se matka? Lauri se vaan ei petä!